nyt Helsingin kaupungissa, katselen ympärilläni. Täällä on paljon liikennettä, raitiovaunuja, busseja ja paljon ihmisiä. Varmaan olette huomanneet, että tämä on pääkatu ja täällä on paljon elämää ja liikennettä. On myös monia kuuluisia ja ihmeellisiä paikkoja. On eduskuntatalo, opera, musiikkitalo. Paljon ihmeellisiä paikkoja. Varmaan huomaatte. Täällä on myös yksi paikka. Kuurojen teatteri Totti. Mennään katsomaan sitä teatteria. Olemme Kädet puhuvat -ohjelman parissa. Mitäs tehdään nyt? Mennään katsomaan Kuurojen teatteria Tottia. Tule mukaan. Tällai. Liikettä tähän suuntaan, näin, ja sitten siitä eteenpäin. Joo, okei. Näin, ja sitten näin. Hyvä. Hei, arvatkaapa, mitä minä teen nyt? Aivan oikein. Minähän ongin tässä. Hienoa. Toi on naurettavaa. Nauran sitä. Olen Ali. Katso, toi on niin hassu. Mummo. Olen Lulu mummo. Mummo, Ali. Niin? Tästä vasemmalla kädellä näin pyörähdetään. Okei. Vähän enemmän tempoa. Näin. Kato, mä näytän. Okei. Oikein kunnon kierros. Noin. Myrsky. Ei sitä tarvitse pelätä. Hei, kerrotko kuka sinä olet ja mikä on sinun taustasi? Merkkini on tämä. Olen Juho Saarinen. Helsinkiläinen, syntynyt Helsingissä. Olet opiskellut kuulevien kanssa. Kuinka olet valinnut sen ammattialan? Tämä on liittynyt korkeakouluopintoihin 1988. Hain koevalintoihin ja pääsin opiskelemaan. Ja melkein 5 vuotta opiskelin siellä 1992 joulukuun saakka ja sitten valmistuin maisteriksi ja ammattitanssijaksi. Mielenkiintoinen valinta. Kuinka sinä kommunikoit kuulevien kanssa ja miten musiikki ja tanssi onnistuu? Kaikki tämmöiset historiat, asiat ja ihmisen anatomiat ja tämmöiset, niihin mä tarvitsin tulkkia kyllä. Mutta sitten kun oli tämmöiset tanssiesitykset, niin joskus oli tulkki mukana, mutta vähitellen aloin seuraamaan opettajan mallia ja esimerkkejä. Ja sillä tavalla opiskeli. Tahti, musiikki, rytmi, se on hyvä kysymys, on
yksi neljäsosa, kaksi neljäsosa, neljä neljäsosaa, neljä kahdeksosaa ja niin edelleen. Tahteja on esimerkiksi tämmöiset huminat, että kuinka sisältyy neljä tahtia siihen ja kuinka kahdeksan on sitten nopeampi. Ja kokonaisuus kahdeksan ja se sisältää ajan. Toisessa on neljä, toisessa kahdeksan. Ja se pitää keholla omaksua tanssiin tällainen rytmi ja tahti. Se on oma luovuus sille, se on niin kuin koreografian puitteissa on erilaista esitystä ja luovuutta. Ja sillä tavalla sitten ohjataan eteenpäin. Myös jos ajatellaan rytmi tai tempo, niin sekin on siinä mukana ja sitä sitten seurataan. Ja siihen lisää, kun tempo tulee, niin sitten se voi tempo nopeutua tällä tavalla näin oikein nopeaksi. Sitä voi verrata autolla ajamiseen, että ajaa vaikka 80 tunnissa ja ikkunasta vielä näet katkoviivat. Sitten kun pistät sataaseen, niin katkoviivat ei juurikaan näe. Ja kun vielä ajat lujempaa, niin se on yhtä viivaa vaan. Ja se menee humiseen ohitse. Tämä tempo kuuluu tähän myös. Tähän. Jos kuulevien ajatusta ajattelee ja kuulevien maailmaa, niin kyllä sen voi visuaalisesti kuurokin. Ja rytmin kautta omaksua on viittomakielistä tulkintaa, se on erilaista, ei se ole tämmöistä monotonista vaan, kuten meren aallot ja tämmöisen ilman vaaleneminen, auringon nousu, unelmat, ne ovat kauniita. Kyllä siinä on monenlaista sisällä viittomakielissäkin ja tempo ja rytmi tulee voimakkaita ilmaisuja, ei sellaista ja lepsuja. Aivan niin kuin tämmöistä oikein rytmikästä. Se on niin kuin viittomakielistä musiikkia ja se pystyy omaksumaan sitä ja esittämään muille. Samoin tanssissa on myös teattereissa ja runoudessa on musiikkia. Ja siitä voi paljon hyötyä ja on monenlaista visuaalista. Ei ainoastaan matkita kuulevaa maailmaa, vaan otetaan itse se oman elämämme ja viittomakielen ilmaisun mukaan. Esimerkiksi semmoinen passo, niin se voi olla semmoinen matala jyrinä, maan jyrinä. Ja viulu taas vastaavasti voi olla semmoinen herkkä niin kuin kirjan kuminauhan venyttäminen. Siitä tulee semmoisia kylmiä väreitä. Niitä on vaikea kuvailla, mutta on mahdollista niin kuin kosketella ja pöydänpintaa taputtamalla ja puurokattilan tai erilaisten kansien lyömistä tai puiden pilkkomista tai koputtelua. Se avaa ymmärrystä tämmöille erilaisille rytmi- ja musiikin väreille, jota kehon kautta voi omaksua ja se on rikkaus. Kuinka sinulla on sujunut kommunikaatio kuulevien kanssa ja opiskelu tähän asti? Olet ollut paljon mukana. Opiskeluaikana, kun valmistuin sitten tanssijaksi, niin kiersin 2 vuotta Euroopassa tanssiryhmä mukana. Se oli kuulevien ryhmä. Minä olin siellä 2 viikkoa tämmöisellä tutustumis- ja koejaksolla. Sen jälkeen he pyysivät minut mukaan ja tulkki jätettiin pois ja he halusivat oppia viittomaa kieltä ja minä opetin heitä ja me elimme kuin perhe yhdessä. Olimme paljon yhdessä, 2 vuotta siinä aikaa vietimme jatkuvasti ihan kuin kokonainen perhe. Ja se oli mukava aikaa, mutta se oli raskasta. Matkustettiin paljon, esiinnyttiin paljon monissa paikoissa. 2 vuoden jälkeen jäin pois sitten ja palasin takaisin omaan kuurojen ja viittomakielisen kulttuurin parin ja käännyin ohjaamaan enemmän runoutta, näytelmiä ja muita asioita ihan tähän asti. Olet muuttanut Saksaan. Kuinka Jumala johdatti sinut sinne? Oletko sielläkin ohjaajana vai näytteletkö, olet ollut jo kauan? Miten kauan olet jo ollut työssä? Saksan kysymys on aika jännä. Ei mulla ollut mitään suunnitelmia. Albert, itävaltalainen teatteri Salzburgin kaupungissa, pyysi minua sinne
2010 olin aikaisemmin tutustunut heille ja pysyivät minua ohjaamaan yhden näytelmän. Ja siellä näytelmässä sitten yhteen esiintyjään tutustui ja vähän niin kuin rakastui hänen toisimme ja mietimme tulevaisuutta, että tuleeko meistä pariskunta. Sitten myöhemmin muutin Suomeen ja hän tuli seurasi minua tänne ja vuoden ajan olimme kirjeenvaihdossa ja kävimme toistemme tykönä hyvin usein. Sitten siellä oli luterilainen pappiohjaaja, joka kutsui minut, oli kuullut minusta, että olen lahjakas ja hän keskusteli kanssani ja tarjosi minulle työtä sinne. Ja minä ajattelin, että lähdenkö Suomesta vai menenkö Saksaan vai en. Jätin Suomen ja muutin Saksaan. Alku oli semmoista usvaa, minkä läpi elämäni meni. Ja jatkoin seurustelua ja 2012 menimme naimisiin ja meillä on 2 lasta. Ja sillä tavalla perheenä ollaan menty eteenpäin. Olet asunut Saksassa jo jonkin aikaa. Mistä pidät ja? Teatterin vai missä alueella? Mikä oli sinun lempinäytelmäsi tai jokin tapahtuma? No Saksassa ohjasin näytelmiä ja viittomakielisiä projekteja. Siellä opetin paljon. Sitten yksi ryhmä oli erityisesti. Mietin, mitä heidän kanssa teen 2014 vähän ennen, niin silloin päätin perustaa oman leijonaryhmän. Siinä oli 10 henkilöä, 8 ei ollut kokemusta ollenkaan ja 2 oli semmoisia niin kuin puoliammattilaisia. Ja sitten mikä oli idea aiheena oli Orson Welleksen kirjan mukaan eläinten vallankumous oli teemana. Ja siitä otin aiheen siihen ja käytiin sitä läpi. 5 vuotta harjoiteltiin. Ja mitä se piti sisällään? Siinä oli maanviljelijä, joka oli juoppo, joka vittinyt hoitaa eläimiään. Ja eläimet oli hätääntyneitä, hermostuneita. Ja eläimet päättivät karkottaa maanviljelijä ja perustivat oman niin kuin tasavallan, omat säännöt. Ja 4-jalkaiset, siinä oli mukana possut, hanhet, ankat. Ja sitten sai lintukin olla mukana, vaikka oli 2 jalkaa. Ja tämä oli se eläinten ryhmä, tasa-arvoinen valtakunta. Mutta siinä sitten porsas nousi korkeammalle alueelle, alalle ja alkoi sortaa muita ja alkoi pomoilemaan. Ja hän nousi 2 jalalle. Aivan kuin ihminen. Hän matki ihmistä, hän tuli 2 jalalle kulkevaksi. Oma perheään palkitsi ja suosi ja antoi kunniaa. Ja muut näkivät taas nälkää. Ja ihmetteli, että taas on ihmisestä täällä malli. Porsaasta on tullut ihmisjohtaja ja hallitsee kaikkia. Elämät suuttuivat ja yhdessä tekivät vallankumous ja karkottivat porsaan. Tämä on niin kuin esimerkki maailmasta, esimerkki kommunismin vallasta. Hitlerin vallasta, ja aina on johtaja, joka tulee polvesta polveen, ja tämä oli se teema, tämmöinen esimerkki ihmisvallankumouksesta. Diktaattori. Sitten 2014, sitä ennen, Saksan alueella on semmoinen näytelmäkilpailu, ja minäkin ryhmänä menin sinne ja me voitimme. Ihmiset ihmettelivät, 8 ei ollut kokemusta ja niin taitavaa luovaa oli. Ja ihmiset katsoivat, kuinka se on mahdollista. Mä olin siinä ohjaajana. Mä ajattelin, että mä nyt sillä ohjannut oikeastaan. Mä kannustin niitä sisäiset lahjansa tuomaan esille, luovuuden esille ja toimimaan yhteisen hyväksi. Emmekä matkineet muita, vaan toimimme yhdessä hyväksi ja sillä tavalla olimme esimerkkinä. Ihmiset olivat hyvin otettuja ja niin kävi, että saimme palkinnon ja olimme ylpeitä ja iloisia. Se oli mukavaa. Hienoa. Viimeinen kysymys vielä. Kuinka sinä olet tullut uskoon? Tulin uskoon 1987. Tutustuin perheeseen, jossa oli talossa remontti. Kutsuivat minua vähän korjailemaan saunaa ja muuta sinne remontoimaan perheeseen. Perhe tarjosi ruokaa ja heillä oli ruokarukoukset siinä ja ja oli lämmin ilmapiiri. Se teki minun vaikutuksen. Minulla oli itselläni ongelmia. Ja vähitellen kun keskustelin ongelmista ja
Raamatusta tutkimme ja luimme ja ymmärsin, että minulla oli painava taakka sisimmässäni, niin ongelmat painoivat minua. Ja sitten rukoilimme ja se painolasti otettiin kuin hetkessä pois ja tunsin hetken niin kuin olevani kuin lintu ja aloin lukea Raamattua ja uskovien piirissä käymään ja opin paljon ja sain sillä tavalla elää ja pitää Jeesuksesta kiinni ja jatka sillä tavalla eteenpäin. En luovuta sitä koskaan, se on varma perustus ja paras perustus. Aamen. Kiitos sinulle haastattelusta. Kiitos. Me tavataan taas seuraavalla kerralla. Näkemiin, hei hei. Мелькают секунды, тают минуты, дни и года. И каждый миг — это как чудо для меня. Ведь жизнь — это песня, небесная песня. Я, кажется, ключ к ней нашел. Когда я ценю то, что имею, я вновь понимаю, что жизнь — это так хорошо. Tervetuloa. Opettelemme viittomia A:sta Ö:hön. P. P niin kuin perhe. Perhe. Pilvi. Pilvi. Pimeä. Pimeä.
Puuro. Puuro. Posti. Posti. Kuu. Kuukirjaimella alkavia sanoja ei suomen kielessä ole. Niitä löytyy toki ulkomailta, kaupunkien nimistä ja muista sanoista. Kuu. R. R niin kuin rakas. Rakas. Raha. Raha. Rauha. Rauha. Ruoka. Ruoka. Rohkea. Rohkea. S. S niin kuin sataa. Sataa. Sauna. Sauna. Suomi. Suomi. Siivota. Siivota. Suihku. Suihku. Tee. Tee niin kuin taivas. Taivas. Tee. Tee. Työ. Työ. Tuoksu. Tuoksu. Tukka. Tukka. Uu. Uu niin kuin uida. Uida. Uusi. Uusi. Usko. Usko. Uni. Uni. Utelias. Utelias. Jos haluat oppia lisää viittomakieltä, mene näihin osoitteisiin. Nähdään taas. Hei hei!